filmata, että ja näin. Pistän tän Facebookiin kaikille, että Viking Linen seisova pöytä. Tää tulee nyt filmille kaikki. Näin. Ja siitä. Ja. Joo, menkää vaan. Joo. Jaa. Tää oli vasta. Sitten lähdetään. Ja täältä löytyy lisää ruokaa. Samat ruuat. Ja kokit odottaa tuolle, että saavat antaa kaikille ruokaa. Ja leivät on tuossa ja mennään vielä katsomaan näitä. Tuolla on lasten annokset. Näin. Sitten vielä mennään tästä katsomaan. Mitä täältä löytyy? Herkkuja. Mansikoita, kesäisiä, jäätelöä, monta sorttia. Joo, mutta mitä tärkeintä, tuossa on juustoja ja kivoja kaikkia, mutta miehille. Ilmanen hana. Siitä saa niin paljon kuin haluaa. Ja sitten vielä valkoviiniä, punaviiniä, hanasta vaan. Noita nyt juo vaan sitten muut. Näin, nyt menen takaisin. Itselläni on tuolla paikka tuolla edessä ja lähden nyt tänne omaa lautasta hakemaan, jonka jätin tuohon. Täällä on jono ja nyt aloitan. Joo.